Moikka! Tervetuloa kuuntelemaan pallo- ja istukkaventtiilien vertailua. Aloitetaan palloventtiilistä. Palloventtiili koostuu venttiilistä, joka on kiinni kääntötoimilaitteessa. Kuvan palloventtiili on niin sanotusti kolmiosainen. Päätyosat voivat olla laipoin, klampein, kiertein tai hitsattavin päin. Keskiosan muodostaa runko, jonka sisällä on pallo tiivisteineen. Virtausaukko pallon keskellä on putken sisähalkaisijan kokoinen. Pallon päällä on kara, joka on kiinnitetty toimilaitteeseen. Venttiilin karan tiivisteet ovat pallon ja rungon välissä. Toimilaitteen päälle voidaan asentaa rajapaketti tai asennoitin. Ja seuraavaksi katsotaan sitten istukkaventtiiliä. Istukkaventtiili koostuu venttiilistä, joka on kiinni lineaaritoimilaitteessa. Kuvan venttiili on niin sanotusti vinoistukkaventtiili. Toimilaitteen päällä on optinen asennon osoitin, jonka tilalle voidaan asentaa rajapaketti tai asennoitin. Toimilaitemateriaaleja on PA, PP ja teräs. Venttiilin pesän ja toimilaitteen välissä on grafiitti tai teflon tiivistä. Venttiilin sulkulautanen on niin sanotusti kelluva, joka kompensoi venttiilin kulumista pidentäen sen ikää. Toimilaitetta kiertämällä myötäpäivään saadaan ohjausilma-aukot sopivaan suuntaan. Karatiivisteet ovat V-muotoisia ja jousella kiristettyjä, mikä takaa erittäin pitkän ja tiiviin käyttöjään. Virtaussuunta on yleensä lautasen alle, jolloin venttiili on vesiisku vaimennettu. Kaasuilla ja höyryillä virtaus voidaan tuoda lautasen päälle, jolloin voidaan käyttää pienempää toimilaitetta. Ohessa näet istukkaventtiilin ja vinoistukkaventtiilin toimintaa animaationa. Tässä myös toimintaa, kun virtaus on lautasen alle, jolloin venttiili sulkeutuu pehmeästi virtausta vastaan. Miksi istukkaventtiili on paras auki kiinni sovelluksiin? Istukkaventtiilillä on prosessiventtiileistä pisin toimintaelinikä. Miljoona avaus- ja sulkutoimintoa testattua huolettomuutta. ANSI 6-luokan tiiveys kelluvan sulkulautasen johdosta. Se soveltuu kuumille plus 200 asteen ja kylmille miinus 40 asteen väliaineille. Prosessipaine on maks 25 baaria. Sama venttiili kaasuille, nesteille ja höyryille. Istukkaventtiilin pesä on sama käyttövoimasta riippumatta, manuaalinen, pneumaattinen tai sähkökäyttöinen. Pneumaattisen toimilaitteen materiaali voi olla teräs, PP tai PA. Toimintasuunta turva-asento, NO tai NC valittavissa. Putkistoasennus kierteillä, klampeilla tai hitsattavin päin. Myös erilaisten venttiiliryhmien toteutukseen on useita valmiita vaihtoehtoja. Miksi käyttää istukkaventtiiliä? Istukkaventtiilin karatiivistys on markkinoiden pitkäikäisin. Palloventtiilin karatiivistys vaatii huoltoa usein, koska tiivisteiden vähäisyyden vuoksi kuluminen on paljon voimakkaampaa. Istukkaventtiilin karatiivisteitä on paljon ja lisäksi jousi painaa V-muotoista tiivistepakkaa ja varmistaa erittäin pitkän käyttöiän. Me Purkertilla lupaamme käyttöjääksi yli 5 miljoonaa iskua vedellä ja 2 miljoonaa iskua höyryllä. Palloventtiilin palloon tarttunut lika voi ajan myötä myös heikentää sulkutiivistystä. Istukkaventtiili on vesiiskuvaimennettu. Vesiiskuvaimennus säästää venttiilin tiivisteitä ja putkiston liitoksia sekä kiinnikkeitä. Istukkaventtiili sulkeutuu pehmeästi nestevirtausta vastaan, joka toimii vaimentimena.
Palloventtiili vastaavasti sulkeutuu nopeasti, ja koska neste ei puristu kasaan, aiheutuu kova isku venttiileä vasten, joka tuntuu koko putkistossa. Sitten hiukan huoltovertailua. Huoltonäkökulmasta katsottuna palloventtiili on helppo huoltaa, varsinkin jos se on kolmiosainen. Palloventtiilin karatiivistys on kiristettävissä hieman, kunnes venttiili on sitten lopulta vaihdettava. Yleensä huoltamisen sijaan palloventtiili vaihdetaan taas uuteen. Kun taas istukkaventtiili on lähes huoltovapaa ja pitkäikäinen. Karatiivistys on jousikuormitettu eikä tarvitse kiristämistä. V-muotoiset tiivisteet avautuvat kuluessaan ja huolehtivat tiiveydestä erittäin pitkään. Karatiivistepakka kuin myös toimilaite on helppo vaihtaa tarvittaessa. Karatiivisten vaihtamisen haitta on taas sen vaatima erikoistyökalu. Ja sitten yhteenvetoa palloventtiilistä. Palloventtiilin hyvinä puolina mainittakoon sen edullinen hinta ja suuri määrä toimittajia. Virtaus on täysiaukkoinen ja niillä on korkea lämpötilan ja paineen kesto. Avautuminen ja sulkeutuminen on nopeata. Venttiili on myös pienikokoinen ja toimisuunnan vaihto on yksinkertaista. Kun taas huonona puolena on lika, joka tiivisten ja pallon välin joutuessaan voi vaurioittaa tiivistettä ja siten heikentää sulkutiiveyttä. Lika voi myös jäädä venttiilin sisään, tiivisteen ja rungon väliin. Toimilaitteet ovat suuria ja kuluttavat paljon ilmaa. Palloventtiili on myös erittäin epätarkka säätöventtiilinä. Ja sitten yhteenvetoa istukkaventtiilistä. Istukkaventtiilin valinta puoltaa monet syyt. Venttiilikokoa on valittavana 10 mm virtausaukosta 80 mm useilla eri liitäntätavoilla. Yksiosainen venttiilin runko soveltuu pienille ja suurille paineille. Runkomateriaaleina pronssi ja hapon kestävä teräs Asisi 316. Vähäinen huollon tarve, koska karatiivistys kestää miljoonia iskuja. Useita tiivisten vaihtoehtoja. Vesi, iskuvaimennettu pehmeä sulkeutuminen, koska sulkee nestevirtausta vastaan. Ja mitäs meiltä Purkertilta löytyy? Me valmistamme venttiilit ja mittalaitteet kaasujen ja nesteiden mittaukseen ja säätöön. Valikoimaan kuuluu siis istukka- ja palloventtiiliä lisäksi läppä-, kalvo- ja magneettiventtiilit. Ja näistä kaikista sulku- ja säätöventtiilit niin pneumaattisella kuin sähkötoimilaitteella. Mittalaitevalikoimaamme kuuluu virtaus, pinnan korkeus, paine, lämpötila ja nesteanalyysit, kuten pH, johtokyky, redox, kloori, sameus ja rauta. Kiitos teille oikein paljon, kun olit mukana kuuntelemassa pallo- ja istukkaventtiilien vertailua. Kuullaan taas ensi kerralla.